Hyvää iltaa. Siellä täällä ollaan tulossa kalahommista ja tällä kertaa pyörällä. Mikä nää nyt remiissä vittu? Joo, no, kaasuoja remiissä, mutta nyt minä rupesin tekemään semmoista kalastussarja, niin minä tiesin sitten uistin testejä. Yksittäistä uistimesta aina. Ja siinä perehdy aina yhteen uistimme ja sitä testailla ja vähän speksejä siitä ja plää plää plää. Mutta tosiaan niin yllätyi ihan tänne, kun hommasin tuossa yhden semmosen uistimen, niin 5 ensimmäistä heittoa, niin 2 haakkeen. Tuli vielä ensimmäisellä heitolla ja toinen oli jo 2,5 kiloinen, että vähän yllätti se uistin. Katsotaan sitä sitten siellä kalastuspuolella, kun se on palaamissa. Että minkälainen kapistus se on. Kun jostain olisi tullut sillihaju. Sillikö täällä haisee vai mikä täällä haisee? Lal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 a. Lai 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 lai. Dai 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 dai. Tiedä, mikäs tässä on homman nimi? Mikäs on tässä nyt homman nimi? Hei vittu. Saatana. Siellä vejette jo kimppakivoja vittu, ei hyvää päivää. Sitähän multa kysyttiin, että mitä minä olen Arttu Lindemannin uudesta biisistä. Jaa. Kaikkea ne paskone ihmiset kuuntelukin. Katsihin muuta voisi sanoa. Jos tuommoisella musiikilla niinku tuommoisella musiikilla ihan levytyssopimuksia tehdään, niin kai se on itsekin ruvettava muusikos sitten. Eikö se ole trendi tässä YouTube-hommasta? Ensin tupetetaan ja sitten tehdään vittu biisiä. Näin. Mutta ei siitä sen enempää. Niin kuin Niilo sanoi, ei sitä sen enempää. Kyllä. Semmosta se elämä on. Perkele pitäisi ostaa noita jikipäätä. Pääsi hikailemaan. Kyllä siinä kuhia on tuossa. Mutta mullahan on kohekalana, ykköskohekala on hauki. Minä aina silloin tällöin tuosta sitten napsin kuhia. Kuhia kun tarvii. Kyllä siinä lähes aina kun koettaa, niin kuhia suopi tuosta. Siinä on joku niihin spotti, mihinkä ne tullaan. Mutta kaikki voi olla mahdollista, että jos saatan käydä tuossa jossain vaiheessa, jos kerkii, niin jossain lohilammellakin. Lohi on kanssa semmonen, joka kiinnostaa. Ja katsotaan mitä tässä vielä tullut. Näin poispäin. Kyllä. Killikö se tiellä juoksentelee? Tässä ne aina kissat pyörii tässä ennen tästä okkista, niin pitemmälle läheinen. Tässä koirin kanssa aina pyörivät ja sitten tulluvat sisälle. Ja tässä omalla pihallahan ne kyllä saapi pyöriä. Sanoo siihen kuka tahaa, mitä tahaa. Että uhkaispa vaikka millä syyttelen. Kyllä nyt omassa pihassa sop kissat pyörii.
mutta ei kai, mulla on tässä sen kummosempaa. Laitetaan filmipaketti ja purkki ja jatketaan tästä näin ja katsellaan sitten seuraavassa videossa taas juttuja ja seuraavassa kalastusvideossa paneudutaan sitten tiettyyn uistimeen ja näin. Se on hei hei.